Kiitos. Ootko sä ihastunut kenenkään tällä hetkellä? Ei, en oo. Kysytään valheenpaljastimelta, puhutko totta? Sä olet siis ihastunut johonkin. Keneen? Sun veljeen. Onko totta? On peli tytöille, joissa vaihdetaan salaisuuksia. Lucrecia McNeil. Metroplex. Need somebody to love. Fantastinen uusi album. Lucrecia McNeil. Nyt kaupoissa. Hei, hissi on varmaan jumissa. Toimii kaikissa tilanteissa. Tehokkaampi, hoitavampi, luotettava Nivea Deo. Just like the ones I used to know. One, two, three, four. May your day be merry and bright. And may all your Christmases be white. One, two, three, four. I'm dreaming of a white Christmas. Just like the ones I used to know. You know, you know. And may all your Christmases be white. Itsestään voi huolehtia myös herkullisella tavalla. Niin voi. Danone Vitaline on pehmeän täyteläinen hedelmäjugurtti, josta saat kalsiumia, proteiinia ja vitamiineja. Vitalineassa on runsaasti makua ja 0% rasvaa. Danone tekee sinulle hyvää. Joka päivä. LU Jaffa-keksejä voit nauttia niin monella tavalla. Vanhanaikaisesti, uudenaikaisesti, aloittaa reunasta tai sitten keskeltä. Sen voi syödä spontaanisti tai siitä vaan. LU Jaffa, sisällä hedelmäistä hilloa ja päällä aitoa herkullista suklaata. Miten sinä syöt LU Jaffa sitä näet? LU Jaffa, monella tavalla herkullinen leivoskeksi. Tämän oven takana odottaa suuri seikkailu. Sen näet vain elokuvateatterissa. Harry Potter ja salaisuuksien kammio. Voit valita lempivärisi. Uuden Libressen läpinäkyvät siivet eivät näy kuitenkaan. Harry Potter ja viisasten kivi. VHS ja tupla DVD. Osta omaksi tai lahjaksi. Yhden euron tuotteet. Kahden euron tuotteet. Eurossa on voimaa. Mäkkärissä.